Remotaan ja aloitellaan nelosdivaria tässä uuttisarjassa. Matkamestaruuteen on saapunut sen jaksoon numero 13. Ja senpä vuoksi on sitten eka kaksi peliä luvassa nelosdivisioonasta NH17 uutista. Ja lähtökohtaisesti vastustajat pitäisi nyt koventua tässä, mutta jos näistä divareiden vaatimustasosta laatisi jonkunnäköisen semmoisen niin sanotun funktion, niin musta kyllä tuntuu siltä, että se vaatimustaso kyllä kovenee yhtäkkiä äkillisesti, kun päästään johonkin kakkosdivariin. Että sitä en ehkä tämä nelos- ja kolmosdivari menee vielä ehkä vähän tavallista heikompia vastustajia vastaan, mutta kyllä nääkin pitää sitä ennen hoidella ennen kuin sinne kakkoseen pääsee, että sitä varten mä oon menossa ekaan peliin tässä. Vastus löytyy kohtalaisella okei, mennään kuitenkin sitten ottaa lagia vastaan. Kuka on kakkonen? Ei mulle tuu ketään mieleen muuta kuin Hal McInnis, mut onks toi muka raitti? Joo, Sittler. Joku Sittler. Ok. Ja siitä niin, eka maali. Rebound taktiikalla. Tää on niinku melkein koneenmaista meininkiä jo pikkuhiljaa. No ei oikeesti. Toi oli ihan tuurella, että sinne vaan tuli joku sinne maalille. Mikä ihmeen Toronto-tiimi tälläkin. Joo, sit lähti lörtsöön. Nyt se saa ekaa kertaa kieko. Se oli joku Salivan siellä. Siis toi on Salivanin niinku heikkous. Ei oo mitään ulottuvuutta. Joo, kyllä se oli McInnis. Mutta tästä tulee kuitenkin 2-0. Ho. Aivan älytön alku taas. Marlö, silloin 9-5 nopeus. Sitten sain kiekon. Sitten silloin joku Huberdeau siellä. Mikä ihmeen tiimi? Täällä oli joku Huberdeau ja sitten Lindraas. Ihan kun pelasi jotain draftia. Eihän mä vaan mennyt pelaa draftia. En voinut, koska mulla on CHL-paita. Joku Nieto. Pitää vaan. Ei mennyt. Vähän ohi vaan tai... Oi. Eppinen. Ai että. Kaunokainen. McInnis naippas tän. Se on kato varmaan jännä siinä, kun ei niinku suoraan omilla pelaajilla pysty kai omaa maalia tekemään. Jos niillä on kiekko hallussa maalivivalle, niin se ei vaan niinku mene sinne omaan maaliin, mitä mun mielestä on tälleen, niin... Se pitää kai mennä silleen, että se vaan menettää yksinkertaisesti sen kiekon hallinnan ja sitten voidaan katsella jatkoseuraamuksia. Ai se oli eka. Mä en taas kuule kelloa. Mutta kuulen voittojen torvien pärinän. Se oli oikeesti vaan sitaatti Sly kolmosesta. Aha, tää käyttää tämmöstä pyöritystaktiikkaa. Kyllä tää on kyllä vaarallinen ylivoima, näytti siltä, että... Siis... Tää on kyllä ylivoimaspesialisti. Miten se näyttikin noin vaaralliselta koko ajan? Tää oli varmaan just joku sateenvarjoylivoima. Tää jätkä on ottanut kyllä nyt pelin hallinnan itteleen tässä. Tolla se nyt kyllä sitoo mut joka aloituksessa tällä hetkellä. Ei mene. Kyllä menee, jos toi niinku jaksaa jatkaa tota tarpeeksi kauan tota... Aha. Tää koittaa vanhaan aikasta. Oho, no niin, nyt siitä niin... Miten se silti sai mut kiinni? Ja toinen erä oli sit siinä. Tää hyökkäysala aika kääntyy tälle. Kyllä tässä toisen erässä ihan huolella, joo. Omister nyt vaaditaan sitä kiihtyvyyttä. Ja näin, 4-1 johto heti kolmannen erän alus. Paikko ei oo paljon ollut, mut kyllä ne hiku käyttää siis. Joo, McInnis. Tässä koitat. Oi, ja sitä taas siinä on keskellä. No sit se meni. Kyllä se menee, kun tarpeeksi koittaa. Nähtävästi herra on testannut nämä jutut. Ja pomppii. Maalille, ja näin! 5-2, taas rebound taktiikka toimii, se on kyllä ihana taktiikka. 3-17 jäljellä ja 5-2 johto. Ottaako aika lisän tai jotain? Nähtävästi otti. Herra koittaa polkea läpi ajoa jollain tommosilla jätkillä ja ei vaan. Ei vaan toimi. Et pääse, et, ei se vaan pääse. Puoli minuuttia jäljellä 5-3 johto. Tää oli yksi näistä paremmista vastustajista tähän mennessä ja heti tähän nelosdivarin alkuun. Olen pettynyt tähän taikauskon toimimattomuuteen. No,
En oikeastaan, koska en sellaista omaa, mutta sitä ekat 2 pistettä nelosdivarista, vaikka vastus oli sen oloinen, että hyökkäys oli ajan ja laukaukset vei. Joo. Ja hieno oli se yksi maali, jonka sen McInnes naippas kyllä hienon maalin siinä. Raha alkaa olla jo kyllä säästettynä sen verran, plus toki lahjoituksistakin on, niistäkin on yli 20 tonnia tossa, että voisi kyllä jotain ostaa tässä pikkuhiljaa. Tai viimeistään siinä vaiheessa, kun mä saan draftissa ne 100 peliä täyteen ja sitä kautta pääsee kämppelistä eroa sen paikalle se Grossmanni. Ja sit samalla voi tehdä jonkun muunkin lisäyksen. Peliin numero 2. Sundisse Bosses. Aha, täällä on hienosti näitä numeroita käytetty tässä apuna luomaan tämä joukkueen nimikkeet ja PSN. Onks toi Seikin? Älä nyt vaan sano, että toi on joku Seikin, niin sillä on Kanadan paidat. Se niinku odotutti just tasan siihen, että se näytti mun sen maalivahdin rekordin. Niin sitten se aikoo niinku luoda mulle sen illuusion, että se on jotenkin huono, koska se ei oo, kuten te näette tästä. Juu. 1-0. Mitäs mä tuossa hetki sitten sanoinkaan niin? No Eke Engi täällä kyllä ainakin näyttää olevaa tässä vaiheessa, että sillä on Carter, se oli kai Carterissa siinä alussa. Oho. Siis, mitä ihmettä toi lähti tekee tossa? Ajaa täysillä päälle, peli on 1-0 ja 3 minuuttia pelattu. Toi kyllä kauhean tehokkaalta pelaamiselta näytä. Menee kulmissa pyörimiseksi nähtävästi. Ei tullu jäähyä sille tosta noin. Kyllä tykkää pyörittää. Serranen aika, tän peli näyttää ihan älyttömältä. Se vaan huitelee ja kikkailee minkä ehtii ja koittaako se vaan näyttää kovalta jotain. Siis mitä ihmettä. Musta tuntuu ainakin, että mä taidan jäädä vaan niinku tähän maali eteen kykkimään, koska siis mua ei kyllä todellakaan kiinnosta lähteä ton ihme leikkeihin mukaan, koska tästä tulee taas kohta. Joo, kannatta tulla sieltä taas. Älytöntä puolustamista. Miten voi tommonen diikki jätkä olla noin huono puolustamaan? Ja siis mua ei kiinnosta tulla täältä kyllä mihinkään. No niin, ja heti maskista sitten maali yhtäkkiä siitä. Syöttelis nyt joskus, eikä yrittäis vaan ite tunkee läpi sieltä koko ajan. Se vetää ite. Joo, jätkän syöttöprosentti on varmaan 0, koska se ei syöttänyt varmaan kertaakaan koko erän aikana. Kaikki sen syötöt lähti niinku niin hitaasti, ettei mitään, ja mä en ymmärrä tommosta pelaamista. Siis mua ei kiinnostais karvata tätä jätkää vasta. Sitä näyttää niin turhauttavalta yksinkertaisesti. Joo, ei mennyt. Jotenkin turhattavaa pelata, kun äijä pyörii kuin hyrrä siinä mun edessä. Vaikka johdankin, niin kuitenkin. Tää hakee näköjään noita niittejä vaikka hinnalla millä hyvänsä nähtävästi. Maalien hinnallakin nähtävästi. Mitä ihmettä se yrittää noilla. Noniin, nyt vedetään kyllä. Tuli maaliin sieltä ja mä odotin, että se tulee maaliin, koska siis oikeesti aina tommoset jätkät niin kyllä on suuret todennäköisyys sille, että saattaapi tulla maaliin. Ja näin 4-1. Jälleen läpi ajosta, kun ei vaan nähtävästi pysty puolustamaan, mutta kattokaa, kuin paljon mun pelaajalla oli energiaa tossa. Musta tuntuu siltä, että tää ei johda tätä peliä sen takia, koska tää ei oo enää joku NHL 15 PS3, jossa taitopelaamisesta vielä palkittiin pelaajia. Mutta tässä pelissä taitopelaaminen on yhtä kuin heitä kiekkoa maalille ja sohi se sisään sieltä joskus. Joo, 2 erää pelattu. Ja mitä ihmettä, mä johan 4-1 vaikka hyökkäsalla alkaa joku 7-3. Noni. Ja siitä niin, mikäs tää on? Ai rankkari, not bad, noni. Se koittaa tulla sulle päälle. No ei koittanut, veli rystyveili. 5-1, näin. Tää kikkahan toimii yllättävän hyvin rankkerissa. No en tiedä kuinka kauan se toimii. Mä en varmaan niinku kertaakaan päässyt varsinaisesti pyörittää päätyyn tätä jätkää vastaan, mutta silti 5-1 johto. Ja tää jätkä sen sijaan pyörittänyt koko ajan, niin.
Mitä? Eikö pääse paikoille? Pitääkö tulla päälle? Pitää tulla päälle. No. No, pääsit nyt kerrankin läpi sieltä. Sentään kerran pelissä ei osu joku kessi. Joku nieto vaan niinku ihan älytön tykki noin kaukaa ja menee vaan. Oho. Ja siitä lähetään. Pittikö tässä edes selostaa enää? Kyseessä oli tähän mennessä eriskummallisin vastustaja, joka vastaan tuli. Semmonen jäi fiilis tästä pelistä. Ja katseeko nyt vielä kerran bottipakeista läpi. Vielä kerran. Yritä vielä kerran. Ehkä se joskus vielä onnistuisi. Ei. Ei mitään tolkkua tässä pelissä kyllä. Joo, mutta siinä oli kyllä tän episodin pelit taas, vaikka ei tästä... Mä oon ihan kuitti sanoista, tää oli niin älytön matsi siis pelattavuuden kannalta. Ei oo tämmöstä tähän mennessä tullut kyllä vastaan. Mut se oli siinä. Pelit kyllä kovenee huomattavasti, sen kyllä huomas tästä näin jo. Mutta silti voitot rapsin molemmista. Joten se oli siinä. Ja jatketaan sitten, kun on taas se joko 9 tai 10 pistettä kasassa tästä nelosdivarista. Se oli siinä loppas.